Tämä Disney-klassikko herättää ihania muistoja. Saa sinut nauramaan ja sydämen laulamaan. Kaunotar ja Kulkuri. Nyt videona. Myynnissä vain 60 päivää. Mistä on pienet vaipat tehty? Pehmeydestä, koivuudesta, hyvästä olosta ja hellyydestä. Niistä on pienet Liberot tehty. Ensivaipaksi vastasyntyneille. Libero Newborn. Duracell-paristo. Se kestää. Ja kestää. Ja kestää. Miksi tyytyisit vähempään? Parasta valita Duracell. Ne tekee sitä. Ai mitä? Laadukasta Kassler-lihaa. Hyvän lihan merkki on Kassler. Suomalaisten XZ-hiustenhoitotuotteiden vitamiinit ja mineraalit antavat hiuksille elinvoimaa. Ethän unohda juuriasi. Sotkassa on nyt synttärit! Kun ostat ison villamaton, voit valita kymmenistä erilaisista. Kun aito villamatto maksaa vain vähän yli 500, sinulla on vielä varaa muuhunkin mukavaan. Lue lisää Sotka-lehdestä! Käytä kiitolinjaa. Vitosen päivät nyt McDonald'sissa. Tavallinen hampurilainen, pienet ranskalaiset, pieni juoma, shake-virtelö ja sundae-jäätelö. Vain 5 markkaa kappale McDonald's perheravintoloissa maanantaista torstaihin.